No niin, tervetuloa muuttoblogin pariin. Heräsin on 9:30 ja tänään olisi tarkoitus muuttaa, joten pieniä videoklippejä tulee, jotka mä kasaan sitten yhteen, mutta mennään muuttovlogin pariin ja näin niin. Haistakaa nyt paskaa. Ja laittakaa mulle kommentteja, että mitä te tahtoisitte nähdä niiden kahden spesiaalin lisäksi. Kun on kaksi spesiaalia, niin laittakaa kommentteja, jos haluaisitte lisää tai jotain. Niin mä katsoin, jos mä pystyn tekemään ja näin, mutta mennään tekemään muuttoa. Se on moi. No niin, tervetuloa takaisin. Vlogaus vähän jäi, mutta hetkinen. Bruh, look at this dude. Wait till you see the... No. To kumminkin täällä on vaan sänkyenä ja noja. Tuo liian muutama. Tää oli aika nopea tämmönen muuttovlogi ja näin, niin no, asunnon esittelyvideoon tarvii 300 näyttää tilaajaa ja mä toivon, että te saatte 300 täyteen, niin mä voin esitellä mun uuden asunnon. Se oli Willy Boy Vlog tältä erää. Se on moi. Moro. Meiltä puuttuu 5 tilaajaa enää, että saadaan fanipuhelin homma tehtyä. Siihen pitää vaihtaa enää näyttö. Ja sitten niin. Että no, jos esim. Huhtikuun puoleen väliin saadaan ne 5 tilaajaa lisää, niin mä yritän saada kuvattua sen puhelinvideon kasaamisen jo kaikki koko homma, mut sori, että mä oikein kuvannut mitään vlogia, kun mä tajusin sen vasta nytten, mut niin, no kiitos, että juuri sinä olet tilannut kanavani. No, olen hyvin kiitollinen ja otettu. Näin taat, että minä jatkan videoideni julkaisemista ja tekemistä. Ja laittakaa niitä kommentteja, että tahtoisitteko jotain mobiilipelivideoa tai jotain tämmöstä. Mut nyt on viikonloppu ja mä koitan saada julkaistua tän NS-muuttovlogin tänään saada ulos, niin se oli Villepojan vlog tältä erää. Täällä moi! Ja exactly muuten kommentoida.
Yes. Se on moro.